Cave. Nope. Don't worry about it. Yksi. Okei. Oi. Mitä? Hei, se on planttas siellä B. No, mutta Ihan kun se respektaa. Eikö se kuulu sitä? Yeah. Just go slow. oh my god. Oh. Vieressä on pommi. Meikä vetää Heaveniin. Ei vi... Mitä? Näit sitä. Tässä on vaan. Ei oo savua ollenkaan. Sä voit. No, boostannut. No veli! Vaikka ne on meitä parempia, mut silti. Katsoinko prefa asut? Äntää. Tiri. Ihan vitu hyvä. Haras. Pitti. Ai jaa. Shut the fuck up. Sorry bro. No mitä se oli Ventus. Tiedä millä vitulla se oli siinä päässä. Ai se on Abella! Se on Abella joo. Ja siinä on... Tuo!